Anna pitkä talutin koiralle, se saa käyttää sen taluttelun verran tilaa ympäriltään ja seinään käskyjä ja kieltoja sinne. Eli kaikki mitä se täällä tekee ihan oikein, ei mitään koulutusta eikä muutakaan tällaista asiaa. Vähän kuuntelet mitä minä ja kollegat sanotaan sinulle ja toimitte mukaan mitä sinne. Minkä ikäinen? Ja muuta koiria tänne. Mikä talutin vaan? Löytyy miten nää tulee yhteen keskenään? Kumpi näistä on? Tämä. Joo. Minkälainen elinpiiri? Onko se talo? Paritalo. Joo. Mitäs kun teille tulee vieras ihminen käymään, niin sitä autusottaa vieraan vastaan? Nykyisellä tavalla ei ymmärrä kokoaan. Haluaako hyvin ruokusta. Onko sen? On niitä pieni koira, toinenkin on pieni. Joo, aivan. Onko tullut mitään ikäviä tapauksia vielä ihmisten taholta missään vaiheessa, että joka on humalainen